SNL. No, onko se äijä laittanut mitään viestiä? Ei. Koodasin sillä joku puoli tuntia sitten, se ei vastannut. Että... Tää on niin klassinen keissi oikeesti. Aina sitä äijää saa penaaja. Niin on. No on sun mitään idiksiä, koska mulla ei oo mitään. No. Kyllä mulla olisi vielä yksi venaa. No, jos sulla on joku, niin koodaa ihmeessä sillä. Halo? Moi. Ei tässä mitään kummempaa. Tee musaa. Mitä itä? Okei. Tulkaa käymään. Te ootte täällä jo. Oletteko koskaan miettinyt sitä, että miksi ihmiset käyttää päihteitä ja huumeita? Et ylipäätänsä miksi ihmiset niinku vetää aineita, mikä saa niiden olon ja tajunnan muuttumaan? Joo. Itse asiassa aika useinkin. Musta tuntuu, että se on jopa semmonen universaali vietti. Päänsekoitusvietti. Mä muistan, kun mä olin pieni, ja mä pyörin vaan mahdollisimman nopeasti ympyrää, että mä saisin mun pää edes vähän sekaisin. Jep, tuo on joku totta. Tai sillä kun mietin, että musta tuntuu, että vaan semmonen jokapäiväinen niinku olotila tai todellisuus voi käydä joskus vaan aika silleen pitkäksi, niin sitten jotkut substanssit silleen on silleen mielenkiintoisia olotiloja. Ja sitten ne voi vaan niinku myöskin vaan rentouttaa. Tai silleen kyllä joku perjantai pissa on aika kova. Niin, tai koska onhan se niinku se olotila, minkä sä saat parin bissen juomisesta, niin onhan se aika nautinnollinen. Ja varmaan aika moni muu on samaa mieltä, koska ihmiset juo bissejä, tai mä näen mitään syytä, että miksi, jos ei olisi kivaa, niin tekisi sitä. Haluatteko te juotavaa? Joo, mielellään. Joo. Mä oon käyttänyt aika monia huumeita ja päihteitä. Ja yrittänyt lopettaa. Koska välillä ne on tuntunut ongelmallisilta mulle. Mut sit mä päätin yksi päivä, että mä en enää ikinä lopeta mitään. Eikä se tarkoita kuitenkaan sitä, että mä haluaisin olla koko ajan kännis tai pilves tai jonkun muun aineen vaikutuksen alaisen. Ja se, että ne on ollut mulle joskus ongelmallisia, niin ehkä se iso ongelma on ollut se, että mä en ole pystynyt puhumaan niiden käytöstä kellekään oikein. Ja kyllä mä muistan mun omistakin lukiokokemuksesta, kun rupes vasta kokeilemaan huumeita ja sit rupesi ilmenee ne ekat ongelmatkin. Niin sitä apua oli aika hirveän vaikea niinku hakea. Ja just miettiä, että olisi pitänyt mennä koulupsykologin luokse. Ja sitten, vaikka siis sanotaan, niiden keskustelujen pitäisi olla luottamuksellisia, niin ei siihen millään tavalla uskonut. Tai ainakin oli ihan varma, että siitä tulee jotain sanktiota tai jonkunnäköinen sossumerkintä tai se jollain tavalla negatiivisesti heijastuu kuitenkin jossain. Mä vaan välillä kaipaan paeta omaa ihmemaailmaa. Me rentoudutaan kavereitten kanssa, eikä mietitä mitään huolia. Tästä mä vaan otan kynän käteen ja annan kaikki ajatusten luistaa. Tai sit vaan, tai oikeastaan aika usein, mä vaan menen mun huoneeseen, otan valot pois ja tanssin. Tanssin lapsellisen riemun vallassa. Välillä mä mietin baariillan jälkeen hirveässä krapulas, että miksi meidän 15 annosta 5 sijaan. Ja mä mietin, että onko se mulle ongelma. Mutta ei se tunnu ongelmalta.
Välillä mä taas mietin, että jos se tuntuisi ongelmalta, kelle mä puhuisin siitä. Voisinko mä puhua ylipäätään siitä? Koska musta tuntuu, että jos mä sanoisin, että mä haluan juoda vähemmän, mä haluan juoda 5 annosta 15 sijaan, mut leimattaisi alkoholistiksi. Milloin sä muuten tulit tänne? Välillä mä mietin, että onko päihteiden käyttämisessä mitään järkeä. Mutta toisaalta, jos siitä saa jotain hyötyä ja iloa omaa elämäänsä, niin onko se mitään väliä? Milloin ongelmasta tulee ongelma? Toisinaan mä en halua käyttää ollenkaan päihteitä. Ja tuntuu parhaalta olla selvinpäin. Mut joskus tuntuu täysin oikealta olla vähän sekasi. Miksi mä en sais valita itse sitä tapaa olla sekasi? Mulla on oma tapa olla sekasi. Ja se on ehkä laiton. Mutta tarviiko sen olla?